Kerro, kuka oot ja missä me ollaan? Mä oon Juho Kuosmanen ja me olemme Kokkolassa, Kokkolan ensimmäisellä elokuvafestivaalilla, Kinojuhlilla. Nimenomaan, ja itse perustaja olet, joten kerro, mistä sait idean tähän? No, idea oli varmaan kypsynyt monien eri henkilöiden päässä. Fouli-artisti Heikki Kossi oli kehitellyt tämmöistä, ja sitten Airola Laura, meidän toiminnanjohtaja, ja sitten oltiin kaveripiirissä puhuttu, että olisi hyvä tapa rikastuttaa tämän Kokkolan elokuvakulttuuritarjontaa. Ja sitten täältä on nyt tullut viime aikoina elokuvan tekijöitä, näyttelijöitä ja kirjoittajia ja ohjaajia, niin sitten meillä on kaupungillakin ollut vähän semmoinen tahtotila, että voisiko täällä myös nähdä elokuvia laajemmin. Sieltä tämä lähti. Kerro vähän näiden festareiden ohjelmasta, mitä täällä on nähtävissä? No, tänä vuonna meillä on Italiaa niin kuin fokuksessa. Täällä on paljon italialaista elokuvaa. Ja sitten meillä on kotimaisia ennakkoesityksiä. On ollut muussa Selma Vilhusen Hölmönuori sydän oli perjantaina. Ja juuri päättyi Aleksi Salmenperän Tyhjiö. Ja huomenna on sitten vielä Markku Pölösen Oma maa -elokuva, jossa on kokkolalainen tähti Oona Airola pääosassa. No, onko jo suunnitelmassa seuraavaa? On. Meillä on, niin kuin me ollaan saatu 2 vuodelle jo rahoitus ja sitten jatkoa tulee toivottavasti enemmän pitemmästäkin, mutta 2 vuotta ainakin. Ja ensi vuoden teemamaa on Ranska. Oot itsekin elokuvaohjaaja, joten onko sulla itsellä mitään projekteja tässä näin tulossa? On monenmoista projektia. Kaikki yhtä levällään. Mitä mistä voi kertoa? No, ainakin Tampereen teatterille tulee näytelmä, jossa olen mukana näyttelijänä. Se on Lea Klemolan Kylmän trilogian 4. osa. Oot ollut menestyneesti tuolla Kino Iklun elokuvajuhlilla ja sun elokuva näytti siellä ja oli tupa täynnä ja kaikkea, niin ootko tullut uudestaan? Ehdottomasti olen tulossa uudelleen ja me ollaan myös tekemässä mykkäelokuvaa ja sitten tullaan, se on skifi-elokuva tällä kertaa, niin me tullaan opintomatkalle Kino Iklun festareille katsoa Ailitaa kaikkien skifi-elokuvia. No niin, aivan loistavaa. Kiitos ja tervetuloa ja kiitos haastattelusta. Jes, mahtavaa. Kiitos, hienoa saada Kino Iklu tänne pitämään ulkoilmaesitystä. Puitteet on puhasta luksusta. Kiitos. Kiitos. Kerro, kuka oot ja missä me ollaan? Mä oon Laura Airola, Kokkolan Kinojuhlien toiminnanjohtaja, ja me ollaan täällä Kokkolan työväentalon takapihalla. Joo, eli Kokkolan Kinojuhlilla oot toinen perustajista, niin mistä saitte idean? No, tää on ollut varmaan tosi pitkään mielessä meillä monilla elokuvan rakastajilla, jotka on Kokkolasta kotoisia. Me ollaan saatu teini-ikäisenä käydä täällä elokuvakerhossa, joka on sitten lopettanut. Ja sitten ollaan miettinyt, että olisi hauskaa, että täällä voisi nähdä vieläkin erilaista elokuvaa. Ja sitten tämä idea lähti loppuviimein siitä, että keksittiin laittaa apurahahakemus, saatiin hyvä apuraha, niin sillä ruvettiin tekemään. Onko nyt suunnitelmissa toisiin jo? Joo, kyllä on suunnitelmissa. Päätettiin päivämäärätkin just eilen tuossa palaverissa, niin ensi vuonna suunnilleen tähän samaan aikaan, syyskuun puolivälissä on toiset Kokkolan Kinojuhlat. No niin, hyvä homma sitten. Olette Kino Iklussakin tuossa noin aikaisemmin ja oli tupa täynnä, niin oletteko tullut uudestaan? Joo, me oltiin Kino Iklussa, eikös me oltu esittämässä Juhon mykkäleffoja silloin, joo. Niin tullaan mielellä uudestaan heti, kun kutsu käy, niin koska tahansa. Joo, Juho puhui tuossa, että festareilla ehkä teette jonkun opintoretken. Joo, se olisi hauskaa tehdä Kino Iklun festareille kyllä retki, eikö sinä ole tässä heti ensi kuussa? Joo, se olisi erittäin kivaa tulla sinne. Kerro vielä vähän tästä ohjelmassa, mitä täällä oli ja mitä täällä on vielä tulossa? No, täällä oli, me päätettiin, että joka vuosi on joku maateema ja tänä vuonna se on Italia, niin nyt on ollut italialaista leffaa, klassikoita ja sitten uudempaa. Ja sitten on ollut näiden kotimaisten tekijävieraiden mukaan elokuvia, eli oli vaikka Markku Pölösen vanhempaa elokuvaa ja uutta elokuvaa nähdään huomenna. Ja sitten on ollut kotimaisia ennakkonäytöksiä ja niistä vieraita. Ja
mitäs muuta. No sitten oli tämä teidän tosi spesiaali karkkilanäytös ja tota singalong abbaa ja sun muuta. Mutta meillä oli tämmöinen löyhä perheteema, että kaikkia elokuvia yhdistää se, että ne jollain tavalla käsittelee perhesuhteita tai perhettä. Tiedätkö sinä, mitä ensi festareja tulee? No sen verran voin paljastaa, että on päätetty, että Ranska on ensi vuoden teemamaa, niin sitten tulee tota, varmaan ainakin Jean Vigon tuotanto on ollut, tota, siitä on ollut puhetta ja varmaan niin kuin, ties mitä, mutta Ranska on teemamaa, joo. Selvä, toivottavasti nähdään siellä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.